Tuomas Jakkola Kuutimäestä, morjesta. Tänään meillä on vieraana Pasi Rautio Tuplaamosta ja nyt tänään me jutellaan vähän myynnistä ja markkinoinnista. Tervetuloa, Pasi. Kiitos, kiitos, että sain tulla. Mikä meininki? Hyvä meininki. Kevättä kohti. Sitten siis toivottavasti kohta kesäkin tulee sieltä. Joo. Suuri yleisö varmaan tuntee tuolta markkinointi-ilta, mistä tehän kiersitte 3 kertaa Suomen ympäri. Kyllä. Mistä toi idea tuohon markkinointi-iltamiin lähti? No siis 9 vuotta tässä nyt kiertänyt Suomea kouluttamassa ja puhumassa ja innostamassa ihmisiä markkinoinnin ja myynnin maailmaa. Ja nähtiin, että sitä tarvetta on ja tiedettiin, että ne perusasiat on aika usealla tekemättä. Ja etsitään kuitenkin niitä sellaisia pikafiksejä, semmoisia pikakorjauksia, että nyt pitäisi saada nopeasti ja heti. Ja me todettiin, että näistä perusasioista ei tuolla kierrä kukaan puhumassa. Ja sitten kun meillä oli vielä, niin kuin haaveet oli tietysti isot, että halutaan päästä mahdollisimman monelle paikkakunnalle ja ympäri Suomen. Ja ajatus vielä siihen, että me päästäisiin pienille paikkakunnille, jossa kukaan muu ei käy. Hmm. Kaikki isot rundit meni aina vaan isolle paikkakunnille ja muuta, mutta me haluttiin niin kuin kokeilla sitä pientä kuntaa ja kaupunkia Suomessa ja haluttiin tietysti kumppaneiden avulla tarjota tällainen niin kuin ilmainen tilaisuus siihen. Tiedettiin, että on tarve ja sitten vaan niin kuin hullu idea ja sitä lähdettiin vaan puskemaan ja lopulta se oli sitten 3 kiertuetta, 45 paikkakuntaa, 46 tapahtumaa ja 7000 yrittäjää saatiin istumaan kaiken kaikkiaan paikan päälle kuuntelemaan ilosanomaa. Joo, mitkä oli sellaiset, niin kun, jos rajataan niin kun 5 suurimpaan ongelmakohtaan siinä niin ihan perusasiossa, niin mitkä ne teidän näkemyksen mukaan oli? No ne perusasiat, ensinnäkin se, että niin kun osalla jopa niin, että ei ole nettisivuja. Se on se ensimmäinen. Toinen, että jos sulla on nettisivut, niin ne nettisivut ei sisällä riittävästi informaatiota, että se asiakas ylipäätään kun haluaisi sulta edes ostaa, se löytäisi sieltä riittävästi tietoa. Se on se niin kuin, toinen iso ongelma. No sitten siitä eteenpäin taas mennään, on se ongelma, että valtaosalla yrittäjistä, kun ei siellä nettisivuilla ole sitä sisältöä, niin ne ei myöskään saa asiakkaalta riittävästi yhteydenottoja tai ne ei saa niitä kerättyä niitä liidejä, eli kiinnostuneiden asiakkaiden yhteystietoja. Sitten kun mennään siinä polulla eteenpäin, kun niille on liidejä, niin ne harvoin myöskään tekee määrätietoisesti sähköpostimarkkinointia. Tai ylipäätään vielä se viimeinen, se markkinoinnin tekeminen. Tehdään markkinointia, joka on harmaata, tasapaksua. Se ei herätä ketään. Ja sitten se on välillä, tai aika useinkin yrittäjillä, niin se tuppaa olemaan aika semmoista, mä vihaan tätä sanaa, mutta sanon sen nyt ääneen, pyrskeistä. Siis tällaista, että niitä tehdään sitten, kun se ongelma on käsissä. Eli se sellainen määrätietoinen, tasainen, läpi vuoden tehtävä markkinointi puuttuu aika monelta. Eli markkinoinnin strategia ei ole niin kuin hallussa. Siinä vaiheessa, kun huomataan, että keikkaa ei ole, niin nyt ruvetaan sitten tekemään sitä markkinointia. Kyllä, se on juuri näin. Ja kun tämä tapahtuu, on se ala mikä tahansa. On se konepaja, että konepajalla yhtäkkiä huomataan, että hetkinen, meillä tuotannon päässä ketään, niin kuin, ei ole tilauksia. Kivijalkayrittäjällä, niin ovipumppu ei laula. Ja sitten aletaan tekemään niin kuin kiireellä. Ja sitten soitellaan mainostoimistoihin ja kysellään tuolla vinkkejä, että mitä olisi nopea tapa tehdä rahaa. Kun harvoin, todella harvoin tapahtuu sellaista, että yksikään niin kuin iso menestynyt yritys olisi onnistunut tekemään 1 kampiksella näin paljon rahaa. Vaan kun se on aina, että kun se on määrätietoista työtä. Ja nämä oli ne ongelmat. Niin, aivan. Niin. Aivan. Kyllä. Mainittiin tuossa noin verkkosivujen sisällöstä, niin tänä päivänä kuulee puhuttavaa aika paljon tuossa sisältömarkkinoinnista. Kyllä. Niin millä tavalla sisältömarkkinointi eroaa siihen tähän niin kuin perusharmaaseen markkinointiin? No siis kun se sisältömarkkinointihan lähtee siis siitä ja sisältömarkkinointi on nimensä mukaisesti, että myydään sillä sisällöllä. Siis, että autetaan asiakasta ostamaan, annetaan ja jaetaan sitä tietoa.
Siis se ei enää pelkästään, se ei ole sitä, että ne on tärkeitä ja ne pitää olla ne hinnat, mitat, värit, kuvat, koot, määrät ja toimitusehdot, ne pitää olla siellä. Mutta sitten se kaikki muu sisältö auttaa sitä asiakasta ihastumaan, rakastumaan suhun tai siihen tuotteeseen tai palveluun, oppimaan itse lisää, saamaan esimerkiksi siitä tuotteen käytöstä enemmän irti. Ja sitä se sisältömarkkinointi niin kuin yksinkertaisimmillaan on. Ja sitä pitäisi jokaisen tehdä. No tässähän tulee sitten se iso kysymys, monet on heittänyt tuolla kiertueellakin ja muutenkin on se, että no miksi mä antaisin ilmaiseksi jotain. Aivan. No niin, kun maailma on täynnä tietoa ja periaatteessa kuka tahansa voi opetella tekemään videoita periaatteessa ja käytännössäkin. Siis YouTubehan on täynnä videoita, kuinka teet videoita, eikö niin? Kyllä, ja tässä mäkin olen tehnyt niitä juuri. Niin, ja nyt tehdään niitä ja autetaan ihmisiä. Mutta kysymyshän on siitä, että harva meistä kuitenkaan tulee mestariksi missään katsomalla pelkästään YouTube-videota, vaan siihen tarvitaan sitä ammattitaitoa, siihen tarvitaan ehkä sunkin, niin kuin, tai ehkä vaan tarvitaan sitä sunkin vaikka mallia tai näyttää tai opetusta tai koulutusta, mitä tahansa, tai tekemään niitä videoita toisille. Mutta se on se sisältömarkkinointi on se, että sä autat sitä asiakasta ostamaan. Mm. Ja varmaan niin kuin hauska puoli tuossa sisältömarkkinoinnissa, että sen ei tarvitse olla kallista. Kun sä voit tehdä sitä niin kuin hyvin pienillä budjeteilla ja resursseilla, mutta silti antaa tosi paljon lisäarvoa sillä asiakkaalle. Jos niin kuin verrataan tällaisiin tosi isoihin brändeihin, Coca-Colaan tai Appleen, mikä luo sellaista imagoa koko ajan. Mutta sitten niin kuin pienyrittäjä voi lähteä sisällöllä taas kilpailemaan tällaisia isompia vastaan. Kyllä, ja kun helpoimmillaan se on tekstiä ja kuvia. Helpoimmillaan se on se sitten sulla tuotteita, tuote tai palvelu tai palveluita, niin se on kirjallisesti ja kuvallisesti selitetty, mitä se toimii. Sitten tullaan videoihin ja okei, me päästään alkuun periaatteessa sillä kännykän kameralla. Tänä päivänä kuitenkin niin kuin iPhoneillakin pystyy kuvaamaan sen 4K-videota. Se on ihan riittävä. Se on moniin tapauksiin todella riittävä. Todella riittävä. Ja silloin kun puhutaan siitä, että selitetään, miten tämä homma toimii tai jotakin, että miten sä käytät tätä näin, niin se on ihan jees. Mutta sitten pidemmälle vietynä kuitenkin, niin kuin, sit sä voit ostaa, kun se nälkä kasvaa syödessä, se alkaa tuottamaan sulle, niin sit sä voit ostaa niitä ammattilaisten palveluita rakentamaan sitä sisältöä esimerkiksi. Mutta kyllä me ollaan tuplaamassa vähän sitä mieltä, että sitä aivan 100% sitä sisällön tuotantoakaan ei voi ulkoistaa. Sen voi ulkoistaa tiettyyn mittaan asti, mutta aina siinä kannattaa sen yrittäjä. Ja mitä pienempi yrittäjä oot nyt siellä kuuntelemassa, niin tee sitä mahdollisimman pitkälle itse. Mutta sitten tulee vaihe, jossa sun kannattaa ulkoistaa siitä osa. Että joku kirjoittaa sulle ja joku tulee kuvaamaan ja leikkaamaan ne videot ja kuvaamaan tuotteet ja kirjoittaa tekstejä, haastattelee ja tuottaa sitä sisältöä. Mutta siellä on se pitää löytää sitten se itse se vaihe, kun sä huomaat, että ei enää kerkeä tekemään niitä päivittäisiä juttuja, vaan joku muu tekee. Ja tätä näkee monessa paikassa, että on säästetty niissä kuvissa ja ehkä yksi ala vielä, missä se räikeimmin näkyy, on vaikka kiinteistövälitysala. Siis siellähän on ihan huippukuvaajia ja huippukuvia monesta paikasta, mutta sitten ne, jotka on, niin kuin näkee kilometrin päähän, että tämä on nyt välittäjän itsensä räpsimä käsivaralta kuva. Mutta tossakin on sellainen, että periaatteessa sisältömarkkinointi, jos nyt otetaan vaikka se konditoria, niin sitä konditorian tai leipomon kahvilan sisältömarkkinointiahan on esimerkiksi ne Instagramiin otettavat kuvat ja sitä kaiken näköistä sellaista niin kuin tarinaa pullan takana niin kuin lyhyestikin kirjoitetaan. Sehän kaikki on sitä. Ja sitten jos ajatellaan taas tuollaista, että joku leipomo tai konditoria, joka tekee niitä upeita luomuksia, niin lopulta se olisi aika pieni investointi ottaa joku valokuvaaja, joka tulisi ja rakentaisi pienen kuvauspisteen, että siellä olisi valot laitettu. Ja sitten vaikka se olisi sillä kännykällä otettu kuva, mutta se olisi optimoitu siihen, että aina kun sä laitat pullan tuohon ja otat kuvan näin, laitat sen jalustaan ja laitat valot päälle, niin sulla on aina optimaalinen kuva periaatteessa. Niin. Kyllä toi on ihan hyvä niin kun
muistaa, että sitä valokuvalta voi ostaa myös sen niin kuin konseptin, että, tai niin kuin, ei välttämättä kaikilta, mutta osalta voi ostaa, että mä haluaisin tehdä itse näitä kuvia, että voitko tehdä mulle tähän studion, niin voi tehdä joka päivä se, rutiinin siitä omasta julkaisusta, ja silti ne kuvat näyttää hyviltä. Kyllä. Ja ihan sama videollakin. Et varmasti niin kuin sinulta ja kollegoilta löytyy palveluita, jos mielellään käytte kasaamassa sen pikkustudioissa, nyt vaikka jotakin tuotteita pitäisi näyttää, että tämä toimii näin. Mm. Tai olisi vaikka käsityöläinen, joka tekee koruja, niin hänen työpisteellensä olisi laitettu valmis setup, jossa olisi periaatteessa kytkimen takaa. Kyllä. Ja kamera käyntiin. Siinä on se ihan mieletöntä. Mä kulutan hurjasti tällaisia DIY-videoita, mitä tuolla on, koruja ja puuta ja metallia ja kaiken näköistä. Mä kulutan todella paljon sitä sisältöä. Mihinkä sosiaalinen media on sun mielestä menossa? Mitäs mä pyörittelen tämän? Facebook teki taas muutoksia tuohon algoritmeihinsa ja ilmeisesti sosiaalinen media on koko ajan pienessä murroksessa, muuttuu joka vuosi. Niin mikä on sun teidän näkemys siitä, että mihinkä tämä media on nyt menossa? Kysypä joku toinen. Niin, siis sosiaalisen median kanavathan nehän elää tietysti jatkuvasti. Ja varsinkin tämä mainitsemasi Facebook, niin se elää ja kasvaa ja kehittyy. Ja tietysti on nyt melkoisessa tietysti kriisissäkin näiden tietojen myynnin takia ja valitettavasti ilmaisia lounaita ei ole ja jostakin se on, niin tätä tietysti on ilmassa. Sitä ei varmaan tiedä kukaan, tai jos tietää, niin se on varmasti rikas ihminen, minkä tietää, minkä sosiaalinen media on menossa. Me eletään tietysti varmasti sitä murrosaikaa, ei niin kuin tavallaan sen, että sitä sisältöä on niin paljon joka kanavassa. Ja nyt kun taas seurailee sitten noita sosiaalisen median kanavia, niin tietysti ihmisillä on myöskin, alkaa tuntua, että on vähän ähkyä jo joka paikassa osin. Mutta tietysti mä katson sitä sellaisesta kuplasta, jossa mun ympärilläni on paljon ammattilaisia, jotka seuraa sosiaalista mediaa ammatikseen. Niin se väki alkaa jo vähän kuplimaan tuolla. Mutta toisaalta se isommassa ei vieläkään, jos puhutaan Suomesta nyt, Suomen markkinaa, yrityksistä ja yrittäjistä ja kuluttajistakaan, niin ei se vielä ole 100% sinne tullut ja käytä sitä. Mutta mä luulen, tämä on nyt mun, niin kun kysyit mielipidettä, niin sellaisen annan. Mä luulen, että me palataan osin myöskin siihen enenevissä määrin takaisin siihen kasvokkain tapahtuvaan kohtaamiseen. Mä toivon ainakin näin. Toki meillä varmaan tulee olemaan sosiaalisen median välineitä eri muodossa tästä hamaan tappiin asti. Kyllä. Ehkä se niin kuin balanssi rupeaa korjaantumaan, että jos jossakin kohtaa ollaan mietty sellainen, että some, Facebook, hype on ollut täällä, niin nyt ruvetaan taas vähän se tasaantua, että enää ei olekaan se pelkästään sähköinen juttu. Markkinointi ei ole se juttu, vaan että se on yksi osa sitä markkinointityökalupakkia siellä. Kyllä. Ja tämä on se viesti kyllä, mitä mäkin haluan ihmisille välittää, on nimenomaan, että se on yksi osa sitä. Edelleen ei pidä unohtaa postilaatikkoon tehtävää markkinointia. Sitä ei pidä, kunhan ei laita niiden viikoittaisten, tiistaisten jakeluiden mukana sen postiset lehden välissä, tai sitten kun se toinen rykäys tulee sieltä, se nippu niitä mainoslehtisiä, kun ajoittaa sen oikein. Ei pidä unohtaa lehtimainontaa. Silläkin on paikkansa. Ei pidä unohtaa radiota. Ei pidä unohtaa sitä ihmiseltä ihmiselle markkinointia. Eikä pidä unohtaa sitä asiakaspalvelua ja sitä asiakaskohtaamista. On se sitten puhelimessa tai chattilaatikon yli tai livenä siellä myymälässä tai asiakaskäynneillä. Sosiaalinen media on vaan yksi pieni pala sitä koko palettia. Että tosiaan niin kuin sanoit, niin se hype tavallaan nyt ehkä on niin kuin koettu ja pitäisi palata siihen maailmaan. Mutta edelleen se on, sanon kyllä vielä, että edelleen Facebook esimerkiksi on aika lailla halvin ja tehokkain tapa kuitenkin kohdata ja tavoittaa niitä kuluttajia. Et jotain hyvää se on tuonut, mutta se ei poista vieläkään niitä perinteisiä medioita sieltä. Kyllä. Mitä sitä ammattikentässä toi LinkedIn
onko siitä sulla minkälaisia kokemuksia, kuinka se toimii? No LinkedInhän nyt muokkasi myöskin algoritmia, joka on niin kuin, ja mitä se tarkoittaa suomeksi, niin sehän muokkasi sitä niin, että se ei halua liikennettä ulospäin. Siis että ulkoiset linkit ei enää toimi. Siis ne ei saa enää, algoritmi ei anna niille näyttökertoja. Mutta joka kerta kun lataat videon suoraan LinkedIniin, mitä sinäkin teet, niin se saa enemmän näyttökertoja. Ja tämä on tietysti aiheuttanut nyt vähän niin kuin siellä se, niin kuin haasteita tietysti sen oman markkinoinnin tekemiseen. Toisaalta se on ehkä parantanut keskusteluita. LinkedIn on vielä Suomessa. Siellä on noin muistaakseni 1,2 miljoonaa suomalaista. Me ollaan päästy sen miljoonan rajapyykin yli. Ja odotetaan, että koska ja tuleeko meille. Yleensä se on ollut ilmeisesti muissa, niin kuin Pohjoismaissakin on ollut, että kun mennään miljoona yli, niin saa suomen kielen sinne. Eli jolloin hakutulokset toimisi suomen kielellä haettuna paremmin. Mä näen, että LinkedIn on vielä, siellä on paljon mahdollisuuksia. Mut on löytänyt, useampikin asiakas on löytänyt LinkedInin kautta. Ja nyt kun mä taas otin testiin, mäkään en käytä premium-versiota siitä, mä otin taas sieltä, saa sen aina vuodessa sen yhden kuukauden, ja mä testaan, että kannattaako nyt alkaa maksamaan. Niin kyllä siellä näköjään vaan niin kuin hakusanoilla sales trainer ja tämmöisiä, niin siellä on yllättävän paljon, mä niin kuin osun niihin hakukaavakkeisiin. Niin mä näen ainakin, että siellä on paljon mahdollisuuksia ottaa. Mutta sielläkin pitää muistaa, että siellä kannattaa käydä keskusteluita, verkostoitua laajasti, siis unohtaa se, että mä vaan verkostoidun ihmisen kanssa, ketä mä oon tavannut. Toki se on ihan sulle oikeus, ja sä voit tehdä sen niin. Mutta mä näen, että mulle on ainakin hyötyä siitä, että mä verkostoidun laajasti. Toki mä tsekkaan kaikki, kenen kanssa mä verkostoidun, mutta mitä laajempi piiri, sitä niin kuin laajemmat mahdollisuudet mulla on tulla löydetyksi, löytää mielenkiintoisia ihmisiä, löytää apuja mun asiakkaille. Mä näen siinä isoja mahdollisuuksia vieläkin. Aivan. Ja toihan on ihan sama sitten myös niin kuin Facebookissa ja Twitterissä ja Instagramissa se, että jos lataat sinne omaa sisältöä sinne suoraan näihin palveluihin, niin se algoritmi rankkaa sitä korkeammalle kuin nämä ulospäin linkitetty. Että se ei ole pelkästään tuon LinkedInin juttu. Se on kaikilla ihan sama. Se on juuri näin. Toki LinkedInillä tuntuu olevan pieni ongelma, että jos jakaa LinkedInin sisällä tehdyn postauksen eteenpäin, niin se saa todella vähän näyttökertoja tällä hetkellä, että niillä on jotain rikki siellä. Mutta en tiedä, ei se nyt vaikuta isommassa mittakaavassa niin kuin suuresti mihinkään, mutta se, että jos mä katson viimeaikaisia postauksia, ne tavoittaa 25-40 000 silmäparia ainakin niin kuin klikkauksia heidän mittaustensa mukana näkyy, niin se on aika valtava kanava ja mahdollisuus tulla löydetyksi ja nähdyksi ja antaa muille ihmisille. Mutta se pitää kaikissa somekanavissa, että anna enemmän kuin otat. Aivan. Mitäs sitten, kun markkinointi rupeaa olemaan kunnossa ja ollaan tavoitettu se asiakas on ottanut yhteyttä yritykseen, niin mikä on siinä myynnissä, sen myynnin klousaamissa, niin sun mielestä sellaiset niin kuin perusongelmat, mitä vielä näkee tosi paljon? No siis se, mitä mä tuolla kun asiakkaita käyn kouluttamassa ja valmentamassa myyntiin, niin useimmiten on se, että meillä se kaupan klousaus, se kaupan päättäminen nimenomaan ontuu. Ja tästä löytyy itse asiassa niin kuin vähän tutkimuksiakin ja jopa Suomessa tehtyä tutkimusta. Valitettavasti nyt en muista sitä, että kuka sen on tehnyt, mutta tämä on tämä esimerkiksi kaupan päättämisen, että jätetään roikkumaan ilmaan. Ei soiteta perää ja kysytä. Että jos asiakas pyytää tarjouksen, niin yleensä se on niin, että se lähetetään sille sähköpostiin ja sitten toivotaan, että asiakas palaa ja sitten soitellaan sen perään. Kun se pitäisi ennemminkin mennä niin, että hei, mulla on nyt tämä tarjous tässä valmiina, että koska sulla olisi aikaa käydä se lävitte. Ja sitten sovitaan se, että käytetään 5 minuuttia siihen puhelimessa, että käydään se lävitte. Onko sulla mitään kysyttävää? Ei ole. Tässä se on, olkaa hyvä, tehkää päätös, koska me voidaan palata tähän asiaan. Se on ensimmäinen asia, se kaupan päättäminen ja tärkein. Ja toisaalta, että siihen kaupan päättämiseen päästään, niin meidän pitäisi osata kysyä riittävästi kysymyksiä ja kuunnella. Mutta siinäkin me jätetään vähän hommat tekemättä. Joo, no se on, huomaan niin kuin itsellä ainakin se ongelma, että vaikka kysyy kysymyksiä ja luulee kysyvänsä tarpeeksi, niin silti jää sellainen niin kuin todella paljon kysymyksiä kysymättä.
kun olettaa, että asiakas kenties tietää näistä asioista, kun itse on liian niin kuin siinä oman yritykseen ja oman toimintaansa keskellä, niin siitä toinen tulee täysin toisesta ympäristöstä, niin ei voi olla tietenkään sitä kosketuspintaa, että mitä toi tarkoittaa tolle, mitä tämä tarkoittaa tällä. Niin se taustatyön tekeminen, niin siinä on kyllä varmaan jokaisella niin kuin peilin katsomisen paikka. Ja tämä on ihan jokaisella, ja tietysti kun me myöskään, niin kuin, no teen nyt aika raan yleistyksen, suomalainen kulttuuri ei ole keskustelukulttuuri. Siis meillähän ei ole sellaista, jos mennään Ruotsin puolelle, diskuteera, että kaikki asiat käydään perin juurin lävitse. Norjalaisten kanssa kuulemma, että on voi ikinä olla varma, että onko lopulta syntynyt päätöstä, mutta ainakin keskusteltu on. Mutta just tämä, että kun meidän pitäisi uskaltaa kysyä niitä kysymyksiä ja sitten myöskin niin kuin miettiä sitä omaa verbaliikkaa, sitä omaa suusta ulos tulevaa sanavarastoa niin, että A, se ei ole ammattijargonia, B, minä uskallan ja osaan kysyä kysymyksiä niin, että asiakas ei koe tai niin kuin tunne itseään tyhmäksi. Kun meidän pitäisi aina, että niin kuin, sä oot varmaan tämänkin tsekannut, mutta mä haluan varmistaa tämän vielä. Tämän kaltaisia kysymyksiä meidän pitäisi uskaltaa kysyä, niin silloin se lopputulos ja se kaupan päättäminen olisi huomattavasti helpompi. Mutta toi on sellainen asia, että kyllä mä vaikka mä oon 26 vuotta elämästäni myynyt kaiken näköistä, niin ton kanssa mäkin harjoittelen vielä. Mutta se on sellaista jatkuvaa, että miettiä, oonhan mä kysynyt riittävästi kysymyksiä, kysyinhän mä tämän ja myönnän, mullakin tipahtaa aina tulee niitä, että miksi mä en kysynyt tota noin. Just tänne tullessa mietin, että multa jäi asiakkaalta kysymättä yksi juttu, mutta mä laitan sille tekstarin menemään. Kysyn sen sitten jälkikäteen. Joo, jatkuvaa harjoittelua sen niin kun, työstämisen kanssa, miten sitten saa sen asiakkaan niin kun, tyytyväiseksi siinä, että hän on saanut niin kun, riittävästi palvelua ja itse on saanut niin kun, riittävästi Kyllä. siitä tietoa, että voi tehdä sen niin kun, täsmätarjoukset. Nyt tämä vastaa siihen ongelmaan, mikä ratkaisee sen, mitä asiakas on sitten tullut hakemaan ratkaisua siihen. Kyllä. Mitenkä tämän nyt hankalammin voi selittää? No, jollakin tapaa, mutta tämän näkee aika usein siinä, että jos menet vaikka kulutuselektroniikkaliikkeeseen ja haluat ostaa jotain, niin aika monesti ne jää tavallaan, niin kun ne kysyy jonkun ekan kysymyksen, ne jää jumiin siihen ekaan niiden omaan ajattelumalliin. Kun se, että ne vois kysyä muutaman kysymyksen, ja ne ymmärtäisi, että miksi sä oot tullut sitä hakemaan, ja vois parhaimmillaan ymmärtää sen, että sun ei hei kannata ostaa tota, vaan sä tarvit itse asiassa tämän ja tämän ja tämän, niin sä saat paremman lopputuloksen. Mutta aika usein mä kohtaan sitä, että me pelätään kysyä niitä kysymyksiä, jolloin me päädytään siihen, että joo, mä tiedän, mitä sä haet. Joo, tuu tänne. Ja sit se ei olekaan se. Ja ehkä tuolla kodinkoneliikkeessä on vielä se pelko, että monesti se on vähän niin kuin vitsi, että sä tarvitset tän ja tän ja tän. Mutta siinä pitäisi olla, niin kuin osata tuoda se asia oikeasti, niin kuin oikealla tavalla ilmi, että tämän takia, kun sä halusit tämän asian, niin tämä on parempi ratkaisu kuin tämä. Kyllä. Että tämä on nyt kalliimpi, mitä sä pyysit kenties, mutta koska jos haluat asian X, niin silloin se löytyy tästä. Että niin kuin joudut valitsemaan nyt sitten näiden kahden välillä, että yksi ominaisuus jää pois, mutta tämä on hyvä tässä, tämä on hyvä tässä. Kaksi sanaa, tarpeet ja arvot. Mitkä on asiakkaan tarpeet ja mitkä on ne arvot siellä taustalla? Ja tämä on sellainen vaikea asia monelle myyjälle, ne tarpeet ja arvot. Koska silloin sä pystyisit myymään niitä etuja ja hyötyjä sen sijaan, että sä sanoisit, että no tämä on parempi. Koska tämähän on se, mitä yleisimmin kuulee. No mitä ero näissä on? No tämä on parempi. Mutta tämä on parempi sinulle juuri siitä syystä, kun sanoit äsken, että sä pidät tämmöisistä asioista, sulle on tärkeää tämä ja tämä juttu. Siitähän tässä on kysymys, tarpeista ja arvoista. Aivan. Mutta montako kertaa 10 sä kuulet noi lauseet yhdenkään myyjän suusta? Kyllä, en muista kuulleen kovin usein. Niin. Ja joskus tuo voi olla niin kuin aika pienestä kiinni se, että olet saanut asiakkaan jollakin tavalla ottaa kontaktia yritykseen. Mä soitin tuossa hotelliin jonkin aikaa sitten, niin se meni robottiin, vaikka mä olin pyytänyt tuolta tiskiltä, että antakaa mulle suora numero tähän teidän tiskille, että mä soitan kohta teille, että mä pääsen tuolla takaovessa sisään. Me oltiin kannettu kalustoa edes sun takaisin. Ja mä soitin sinne numeroon, niin mun täytyy robotilla 3 eri valinnan kautta mennä sinne, että mä
pääsin sitten puhumaan ihmiselle. Niin jos ajattelee, että joku, joka soittaa sinne, että minä varaisin nyt huoneen teidän hotellista, ja sen täytyy valita 3-4 eri valikon kautta, niin kuinka turhautunut se rupeaa olemaan siinä vaiheessa niin kuin varausprosessia, kun että se katsoo nopeasti netistä, että halvin tuosta tonne me meen, ja sen jälkeen se hotelli, jossa on ollut se monimutkainen robotiikka-puhelinvaihde, niin se jää sitten sinne langoille soittelemaan. Niin, tämä on pieniä pelejä. Monesti niin kuin se ostaminen on tehty turhan vaikeaksi. Siis tämä se on, että niin kuin meidän pitäisi poistaa niitä. Moni puhuu siitä, että on myynnin esteitä, mutta silloin näkökulmahan on myyjän. Meidän pitäisi katsoa sieltä asiakkaan näkökulmasta ostamisen esteiden poistaminen. Onko tämmöinen robotiikka 3-vaiheinen, niin se on ihan järjetöntä. Okei, nykyään on chattipotteja jo hotellienkin nettisivuilla. Mä en ole uskaltanut vielä kertaakaan kokeilla chattipottia. Mä teen mieluummin... Meidän valo kuoli. Hyvä. Mä en ole uskaltanut kokeilla chattipottia. Mä mieluummin kirjaudun heidän järjestelmään sisään ja katon sitten sen päivän parhaan hinnan. Mutta toisaalta, miksi mun pitäisi kirjautua sisään, mutta mä en vielä luota siihen chattipottiin, että osaako se tehdä sen asian. Mä en jaksa ruveta käyttämään aikaa siihen, että se takkuaa. Pienillä asioilla sä voit tehdä siitä elämyksestä täydellisen tai muuta. Mennään tuohon hotelliravintolamaailman lauantaina syömässä Tampereella ja mennään perheen kanssa ja sattuu kohdalle ihan mieletön tarjoilija. Se kertoo, että meillä on vaihtunut lista ja sitten se kävi meidän kanssa sen listan lävitte, mitä siellä on. Ja se ei käynyt vaan listaa lävitte, vaan se kertoi myöskin sitä, että kun niillä oli ollut maistelutilaisuus, että mihinkä annoksiin hän rakastui. No se myi meille käytännössä katsoen niin kuin alkuruuasta jälkiruokaa. Jälkiruokaa me oltaisiin jaksettu, mutta sitten otettiin niin, että lapset otti yhden puoliksi ja minä ja vaimo otettiin yhden puoliksi. Pienellä asialla. Monessako ravintolassa muistat viime aikoina saaneesin tällaista palvelua. Tämäkin on, niin kuin, ajatelkaa kuinka yksinkertainen asia. Niin. Hän myi. Kyllä. Hän myi moninkertaisen summan siihen, kuin se, että mikä meillä oli aatus, että me mennään syömään sinne. Tarjoamalla ja kysymällä. Niin. Ja kertomalla, mihinkä hän oli rakastunut ja miksi. Kyllä. Tässä justiin puhuttiin eilen kaverin kanssa ravintolakäynnistä. Ja he oli lähtenyt ravintolasta ja sitten ulos kävellessään siinä oli päässyt jo muutaman sadan metrin päähän. Niin heille tuli mieleen, että hetkinen, että tuntui vähän halvalta, että katsotaan kuitti. Se oli unohtanut laskuttaa viinistä. Joo. No perusrehellisinä suomalaisina. Eli hän nyt takaisin ja mennyt sinne ravintola, että anteeksi, että olette nostanut laskuttaa viinistä ja ne oli sitten naputtanut sen viinin kassakoneeseen ja maksaneet ja lähtenyt pois, että periaatteessa kaikki on ok. Mutta kuinka paljon hienompi tarina olisi ollut siinä, että he kävelee sisään ja siellä sanotaan, että no niinpä olikin, mutta nyt se oli, nyt sitten teille ilmaiseksi tuli nämä viinit. Että niin kuin joo, siinä olisi joutunut ravintola ottamaan vähän niin kuin takkiin siinä viineissä, mutta se olisi tarinana ollut sellainen, että he olisivat kertaneet sitä eteenpäin, että eipäs meidän tarttunutkaan, oltiin rehellisiä, mutta niin koska oltiin rehellisiä, niin ravintola arvosi sitä niin paljon, että tarjosi meille sitten nämä lottolaukset. No ei meidänkään lauantai-reissu mennyt täydellisesti. Tarjoilija kertoi kyllä, kertoi heti, kun ruokalista on vaihtunut, niin kokeilla ei ole vielä ihan täys flow päällä. Että se oli varmaan ensimmäinen päivä, kun niillä oli uusi ruokalista käytössä, että saattaa kestää. No, alkuruuat tuli nopeasti, mutta pääruuan kanssa todellakin kyllä sitten kesti, niin että alkoi vähän jo turhauttaa itteensä. Ja hän toi ruuat pöytään ja ruuat oli ihan mielettömiä. Että ne, niin kuin mä sanoin pöydässä ääneen jo, että no ruuan takia saavat anteeksi ton odotuksen. Ja tietysti mäkin itse ammattikoulutuksen saanona kokkina, mä ymmärrän sen ja on ollut listavaihdossa mukaan, mä tiedän, että mitä se on se prosessi. Mutta sitten miten tämä tarjoilija hoiti sen? Ja hän tuli, että onko teillä juomaa riittävästi? No meillä oli isoja kolaa, oli vielä pitkälle, niin sanoi, että no jos hän tuo teille niin tässä nyt kolat tähän näin, niin onko se ok? Joo, eikä hän sanonut mitään, että hän antaa ne teille ilmaiseksi tai hän hyvittelee, vaan hän toi pienet kolalasit, ja siinäkin oli pelisilmää, että hän olisi voinut tuoda isot, mutta kun tajusi, että ruuat on jo loppuvaiheessa, niin tuodaan pienet kolat. Mä olin jo tyytyväinen siinä. Ja sitten just näissä jälkiruuissa, niin oli, että no ottakaa puoliksi, että hän tarjoaa nyt nämä jälkiruuat, kun te jouduitte odottamaan näin kauan. Ja
pitää tietysti sanoa, sanon sen ääneen, se oli Hämeen puiston Scandic Hotel ja Grillson ravintola. Suosittelen lämpimästi käymään siellä. Loistavat burgerit, Päivi osasi palvelun aivan loistavasti. Ja kun Päivi sanoi, että mä sanoin, että tässä nyt on niin kuin vähän liikaa jo hyvitetty, että alkoi itseäkin, niin se sanoi, että ei kun hän haluaa, että te tuutte toisen kerran maistamaan vielä ne loputkin ruuat. Mm. Ja mitä mä sanoin, ja mä oon aidosti sitä mieltä, ja lapsetkin sanoi, että tänne mennään toisenkin kerran. Mutta kun se on näin pienistä asioista, just näin. Mm. Ja mä voin kuvitella vielä sen, että miten se on mennyt. En tiedä, kaverisi osaa varmaan kertoa sen, mutta mä kuvittelen, että siellä on ollut, okei, teillä on jäänyt viinit, no se maksaa näin paljon. Ja sitten ei ole sanottu, että kiitos, kun tulitte takaisin. Tai ne olisi voinut antaa sieltä lahjakortin tai ravintolan käyntikortin, että hei, seuraavaa kerralla on -20, kun tuutte uudelleen meille. Mm. Että kiitos, kun tulitte takaisin, että tämä lämmittää. Mm. Ja toihan olisi ollut hyvä toi vielä niin kuin se pieni alennuskortti siihen antaa mukaan, koska he olisi saanut vähän lisäbisnes siinä sitten mukaan vielä. Tämäpä se juuri onkin. Ja mä suosittelen etsimään, varmasti löytyy Gary Vaynerchukin Facebook-profiilista, jossa tulee satoja videoita päivässä, niin no ei sinne satoja, mutta paljon kamaa päivässä, niin hänellä on yksi tämmöinen jenkkikuru, mä tuun kirjoittamaan sitä myöhemmin blogiin, mutta on jenkkikuru ravintolabisneksestä, jolla ne juuri tämmöistä niin kuin systeemiä, että millä sä myyt sen seuraavan käyntikerran. No tämä jäi nyt varmasti käyttämättä tässä kohtaa, että sinne on jäänyt vähän sellainen maku, että no ei sieltä kiitosta, en tiedä tuliko kiitosta, mutta epäilen, että tuskin on sanottu ääneen, että kiitos kun tulit. Mm. Ja toihan monesti ihan sanotaan, että se uusi asiakashankinta on paljon kalliimpaa, niin tässähän heillä oli jo vähän niin kuin asiakas kiinni. Ja asiakas, joka on niin rehellinen, että se kävelee takaisin sisään. Niin, pienellä niin. Olisi sitten saanut, no kyllähän varmaan siellä edelleen käy, että ruoka oli hyvä, että siitä ei ollut kysymys. Mutta jos ajatellaan taas tätä kahdenkeskistä ihmisten kanssa käymistä ja millä tavalla ihmiset puhuu ja keskustelee ja vielä niin kuin suosittelee asioita eteenpäin, niin siitä ei syntynyt tarinaa, joka menee 10 ihmiselle eteenpäin. Niin, että käykää siellä, koska me saatiin nyt näin hyvää palvelua. Kyllä, kyllä. Tämä on pienistä asioista lopulta kiinni. Ja palveluammatissa on vielä hauskaa, kuinka se ei maksa mitään, se hyvää päivää, tervetuloa uudestaan. Ja se niin kuin tuo tosi paljon merkitystä siihen, että minkälainen kokemus tuolla siinä tulee. Ja kun ei se on ammatti mikä tahansa. Me ollaan aina palveluammatissa, kun se ei maksa mitään. Lauantai, jos ajatellaan sitä, että miten Päivi esitteli meille ruokalistan, niin ei se vienyt siltä juurikaan minuuttia kauempaa. Ei se vienyt siltä lisää aikaa, että se kertoi, mitä hän rakastaa, mistä hän piti niistä erityisesti ja kehui jo jälkiruuatkin heti ekassa puheessa. Ei se vienyt häneltä aikaa. Mutta me oltiin koko pöytä vähän niin kuin hämmästyneitä, että vau, Suomessa saa niin kuin loistavaa palvelua ravintolassa. Ja tästä ei tarvitse maksaa kenellekään ulkopuoliselle. Niin, se on parasta markkinointia. Nyt mä oon kertonut ääneen, että missä ravintolassa ja kuka tarjoilija ja tämä näkyy tuhansille toivon mukaan seuraavien kuukausien aikana. Tämä oli kohtuullisen halpa. Siis jos ajatellaan sitä, että se tarjosi meille, okei, he oli tehnyt virheen, mutta he tarjosi meille 4 kertaa pienen lasin kolaa ja 2 jälkiruokaa, joiden ehkä sisäänostohinta, niin mä arvioisin, että 3 euroa ei olla saatu rikki niissä. Ja virhekin varsinaisesti oli hyvin ymmärrettävää, että se ei ollut sellainen niin kuin tosi paha moka, mutta niin. Silti. Silti. Siinä oli pieni, että siinä oli vähän jo ärtymys, vaikkakin tiedettiin. Mm. Ja ne hoiti sen tosi hienosti, mutta näin pienellä asialla tavalla, että 3 eurolla me ollaan nyt kerrottu sitä eteenpäin. Mm, kyllä. Siitä ei tarvitse maksaa ulkopuolelle. Se on parasta sisältömarkkinointia, mitä voi tehdä, kun joku kertoo tarinaa. Kyllä. Mitäs tarinankerronnasta päästään todella isolla aasinsillalla tänne videoihin, koska videothan on tarinankerrontaa. Mm-hmm. Niin mikä on sun näkemys tästä tulevan vuoden trendistä? Mikä on sellainen video, mikä nyt tulee kasvaa? Millä tavalla sitä tullaan käyttämään? No mä toivon, että tämä on nyt taas toinen sellainen kysymys, että kysypä joku toinen, en osaa vastata. Eihän kukaan voi nähdä tulevaisuuteen, mutta niin, jos ajatellaan sitä, että vähän, että viime vuonna oli tällaista tai 10 vuotta sitten oli tällaista, niin silloinhan on helppo katsoa, että 5 vuotta sitten tehtiin videota, mikä kestää 10 minuuttia.
Ja nyt on niin kuin trendi ollut koko ajan lyhyempää, että mennään niin kuin jossain 30 sekunnissa niin kuin tällä hetkellä. Mutta tota, jos mietitään sen sisällön kautta, niin joo, mitä me tullaan sisällössä näkemään? Tämä on mielenkiintoinen kysymys ja mä en ole aikuisten oikeasti kyllä hirveästi miettinyt sitä. Tämä on aina tämä, mä jotenkin haluan taistella vähän näitä trendejä vastaan myöskin, että 30 sekunnin video pitää olla. Me ollaan läpisty tässä nyt kohta varmaan 20-30 minuuttia ja mun mielestä tässä on ollut aika hyviä tipsejä yrittäjille, joka jaksaa sen katsoa. Mm. Me ei vaan olla nyt tätä jaksoa tarjota sille, joka haluaa katsoa 30 sekunnin videon. Hmm. Meille tulee viestiä siitä, että podcasti, meidän tuplaturinat pitäisi olla lyhyempi. Ne on 30-45 minuuttia. Ei me lyhennetä sitä. Meillä on se kuulijakunta, joka haluaa käyttää. Jari Sarasvuon aamulenkki on 75 minuuttia, viiva 30-75 minuuttia, niin sillä on 10 000 kuulijaa. Pituuksista keskustellaan aina, siitä keskustellaan paljon, että pitääkö olla tekstitykset vai ei, kaikki tämä. Näillä on tietysti aina kaikissa on vaikutusta. Mä toivoisin, että suomalaiset käyttäisi enemmän videota, koska sillä on selkeästi hyötyä. Siis, nyt valitettavasti meni prosentit ohitte, mutta jonkun otsikon näin, että kuinka paljon videot parantaa esimerkiksi verkkokauppojen myyntiä, kun siellä on tuote kuvattu videolla ja näitä unboxing ja how to use videoita. Mä toivoisin, että suomalaiset yrittäjät tekisivät vielä enemmän vaan videoita. Mm. Ja siis toi vaikuttaa mulla tosi paljon, jos mä katson jotain uutta tuotetta, että mitä mä lähtisin ostamaan. Jos siitä on jonkinnäköinen, no valokuvat kertoo tosi paljon, että näkee saa vähän niin kuin sen jutun, koska valokuvista näkee äkkiä jonkun teknisen laitteen liitä, että miten ne on järjestetty kyllä siellä, miltä se niin kuin näyttää sitten mun olohuoneessani. Kyllä. Ja sitten niin kun, jos siihen on vielä laittu video kylkeen, että näin tämä toimii, nämä niin kun valikot, niin sitä näkee sen käytettävyyden, kyllä, mikä on sitten niin kun mulla aika iso osa sitä laitetta, että siinä on järkevät valikot ja ne toimii sillain niin kun jollakin tavalla loogisesti. Joo. Niin video on tosi hyvä siihen ja jos ei sitä löydy sieltä verkkokaupan sivulta, niin mä menen YouTubeen katsoa, että olisiko siitä joku tehnyt jonkun. Kyllä. Mutta kun kysyt, että minkälaista videota, niin mä uskon siihen, että ihmiset haluaa kuluttaa ja on kiinnostuneita siitä yrittäjän persoonasta siellä takana. Niitä sellaisia aitoja videoita siinä päivittäisessä arjessa, niitä ne ihmiset haluaa katsoa. Ja mä käytän videota esimerkiksi myynnissä hyvin paljon tänä päivänä. Mä en soita käytännössä kylmää puhelua juurikaan, vaan mä teen lyhyen video ja lähetän sen. Niin esimerkiksi ensimmäinen markkinointi-iltamien kumppanuudet myytiin tekemällä lyhyet videot, jossa tehdään studion setupia ja sitten se alkaa niin, että moi, mä oon Pasi Tuplaamosta, terve ja mulla on tämmönen asia. Hmm. Ja sitten mä lähetän sähköpostiviestiin linkin, että hei, mä en halua viedä sun aikaa, mutta mulla on sulle juttu, joka liittyy tämmöiseen, tein sulle 3 minuutin 20 sekunnin videon, käy katsomassa, laita mulle viestiä, soita, heitä jollain vastaus, niin mä palaan. Ja jos ei sitä kuulu mitään, niin ja mä näen, että se on katsonut sen videon, niin se ei ole kiinnostunut. Mm. Ja tämä on aika niin kuin hyvä vinkki justiin tämä niin kuin tässä markkinointiin business to business puolella. On, nimenomaan. Se on juuri näin, että kun, ja me ollaan havaittu se hyväksi. Se on ollut hyvä keino. Että näitä videoiden niin kuin käyttötapoja myöskin se, että niin kuin tarviiko myyntiedustajan ajaa enää paikan päälle? Mitä jos se tekisikin hyvät videot? Mm. Mitä jos esiteltäisiin ne tuotteet videoilla? Mitä jos se ostaja voisikin katsoa ne silloin, kun häntä huittaa, hän ehtii? Et kun mahdollisuuksia on paljon. Mutta mä toivon, että videota niin kuin tehtäisiin vielä enemmän. Mm. Sen trendin mä toivon kyllä jatkuvan. Ja en tiedä. Katsotaan, mihinkä se tästä tulee sitten menemään. Mm. Nythän on yhtenä suurena trendinä, ei vielä mitenkään niin kuin puskenut läpi, mutta VR-tuotteet ja nämä augmented reality-jutut ja meidän valo välkkyy taas. Tilatkaa lisää videoita, voidaan ostaa parempi valo. Messulla kävin kokeilemassa. Heillä oli aika niin kuin kohtalaisen pieni messuosasto. Silloin oli kuitenkin ihan ok, että siihen mahtui niin muutama laite, mutta koska yrityksellä oli kuitenkin sellainen tuotteina sellaisia useita kymmeniä metrejä isoja laitteita, niin he olivat sitten nostaneet siihen VR,
VR-lasit, millä pystytte seuraamaan tota, tai niin kuin tutkimaan sitä laitetta siellä messutilassa. Mutta tota, toki toi nyt ei varmaan vielä ihan sellaista arkipäivää, koska pitää olla ne lasit ja pitää olla se vähän ehkä tehokkaampi läppäri, että sitä pystyy käyttämään. Mutta jos se niin kuin myyntimies kiertää jotain paikkaa, niin, niin miksei hänellä sitten voi olla myös VR-lasit mukana. Ja siellä voi olla sitten 360-videoa tai tavallista videoa tai näiden kaikkien yhdistelmiä plus sitä tietokonegrafiikalla luotuja konemalleja. Kyllä. Niin asiakas pystyy tutustumaan näihin tällaisiin laitteisiin tai kokonaisiin tehtaisiin vaikka kyllä. paikan päällä samassa keittiössä, missä he pitää sen puolen tunnin tai tunnin palaverin. Siellä on valtavia mahdollisuuksiahan siellä on, niin kuin, ja jos puhutaan nyt sitten niin kuin AR-stä tai siitä VR-stä, että AR tietysti, jos nyt vaikka niin kuin yksinkertaisin Ikean oma AR-sovellus, jossa sä pystyt suoraan padiltä katsomaan, että miltä se sohva näyttää siinä sun omassa olohuoneessa ja vielä oikeassa mittakaavassa. Tästä on ollut tuota tamperelainen huoneistostudio, joka siis tekee 3D-mallinnuksia taloista ja asunnoista ja näistä. Niin heillä oli mielenkiintoinen kokemus tästä, että esimerkiksi VR-lasit, että minkä takia he tekee 3D-nä. No heillä on paikka, jossa he pystyy näyttämään tämän asian, mutta VR-lasit vie ihmisen pois siitä tilasta hyvin nopeasti, niin se on haastavaa kuulema myyjälle puhua sen ihmisen kanssa. Mutta siellä on silti siellä on valtavia mahdollisuuksia. Mm. Juuri näin, että sulla on se joku kone, mitä sä et voi roudata siihen paikalle, mutta pistäpä lasit päähän ja show käyntiin, niin asiakas näkee, mitä se on. Mm. Tai sen AR:n avulla voidaan näyttää, että no hei, se näyttäisi teillä tämmöiseltä tai ja siinä on tämmöisiä juttuja. Ja, aivan. Ja vielä ennen kuin tässä tulee valtavirtaa, niin se vie vähän huomioon se niin kuin itse väline siinä tosi kyllä. paljon, että tämä on kolmiulotteinen ja tällainen kyllä. maailma. Ja siitä unohtuu se niin kuin tutustuminen siihen tuotteeseen kokonaan. Että, kyllä. Että varsinkin messuilla, kun joutui seisomaan ja katsomaan se 3D-maailmaa, niin siinä meni suuri osa energiasta pysy pystyssä, ettei törmää mihinkään. Ja sitten se, että onpa hieno uusi media. Mutta se itse laite jäi silloin niin tosi viimeksi, että siinä varmaan menee muutamia vuosia ennen kuin sitä rupeaa olemaan niin kuin joka neljännen messuosastolla on samanlainen, niin sen jälkeen ihmiset on jo oppinut siihen mediaan, että aita on tämmöinen, ja sitten katsotaan vaan sitä niin kuin itse asiaa siinä. Se on totta, että vielä sillä VR:llä ja AR:llä pystyy tekemään sellaisia melkoisia vau-elämyksiä missä tahansa ympäristössä, mutta se vaatii kyllä ton, että siitä tulee valtavirtaa ennen kuin se on kaikkien helposti käytettävää ja muuta. Että. Tai sitten, jos sitä käyttää kahdenkeskisessä tapaamisessa, niin varmaan kannattaa ottaa jonkin verran aikaa siihen, että se ensin katsoo ja tottuu siihen ympäristöön. Että katso tätä, opi käyttämään tätä ensin. Ja sitten vasta mennään sieltä, no nyt mä tuon tämän meidän koneen tähän ja ruvetaanpa katsomaan tätä. Kyllä, kyllä. Se on juuri näin. Mutta valtavasti mahdollisuuksia. Mm. Sitä se on. Kyllä. Hei, multa loppuu aihe. Keskeytetään kaikki. Lopetellaan varmaan video. Niin, joo. Kiitos, että sain tulla. Hei, paljon kiitoksia, että tulit. Ja tuota, toivottavasti siellä tuli katsojillekin jotain lisää infoa. Mulle ainakin tuli taas niin kuin muutamat hyvät vinkit tästä myynnistä, että millä tavalla tehdään tarjous, että ensin puhelinsoittoon ja rakennetaan sitten sen kautta kyllä. pakettia kuntoon. Mutta hei, kiitoksia. Kiitos tästä. Tsemppiä sinne. Tsemppiä. Nähdään taas seuraavalla kerralla. Morjes. Moi.